Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tänään puhutaan tekoälystä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä, Jukka ja Peter Sarliin Silo AI:lta tällä kertaa keskustellaan markkinoista ja tekoälystä eri toten. Ja sä ehkä tiedät itsestäsi enemmän kuin me kaksi tässä pöydän toisella puolella. Haluatko sä esitellä itsesi vielä tarkemmin, että mistä sä tuut ja miten susta on tullut tämmöinen tekoälyekspertti? Joo, kiitos. Mukava olla täällä. Mä oon tosiaan Silon toimitusjohtaja yksi perustajista ja Silo on tämmöinen yksityinen tekoälylaboratorio, eli kehitetään älykkäitä tuotteita asiakkaillemme. Sitä ennen mulla on akateeminen tausta, eli aikoinaan väitellyt koneoppimisesta tai tekoälystä ja ollut professuurissa, vetänyt pientä tutkijaryhmää pitkän ajan ulkomailla, Tukholma, Lontoo, Frankfurt ja etenkin Euroopan keskuspankissa myös jonkun verran finanssimaailmassa ja sitten muuttanut takaisin Suomeen 2016-2017 loppuvuodesta perustettiin Silo. Siinä oli 6 hengen perustajaporukka, oli oma tutkijaryhmä ja joitain professoreita ja sitten myöskin liiketoimintataustaa jonkun verran ja siitä ollaan ponnistettu. Meitä oli vähän alle 10 henkeä, kun aloitettiin 2017 loppuvuodesta ja nyt 5 vuotta myöhemmin niin meitä on noin 250 henkeä. Puolet tiimistä on väitelleitä huippututkijoita tekoälyyn liittyvistä teknologioista ja toinen puolisko sitten taas insinöörejä, jotka kehittää infrastruktuuria, jolla viedään algoritmeja ja tekoälyä tuotantoon. Mä oon täysin vakuuttunut näiden puheiden perusteella. Sä olit ilmeisesti saanut paljon palautetta, kun kysyt, että ketä pitäisi pyytää tänne nimenomaan tekoälyn suhteen puhumaan tästä asiasta, niin näyttäisi olla vähän oikea herra paikalla sinne. Mä oon todella vakuuttunut tässä vaiheessa ja tosiaankin moni sua suositteli ja sanottiin, että pyytäkää joku, joka oikeasti tietää, mistä se puhuu ja sä oot varmasti ihan oikea henkilö tähän. Ja nyt kun tekoäly on kaikkien huulilla ollut tässä etenkin viime kuukausina, koska on tuntunut siltä, että on tullut jonkunlaisia mullistuksia tonne, niin halutaan vähän selvittää sitä, että mitä sijoittajan pitää tietää vuonna 2023 tekoälystä. Ja voitaisiin oikeastaan aloittaa siitä, että on ihan lyhyt semmoinen kertaus, että miten tekoäly on kehittynyt tässä 2000-luvulla ja niin kuin miten se on niin kuin ollut mukana työelämässä, miten se on mullistanut sitä jo, mitä nyt on niin kuin viime aikoina tässä tapahtunut ja niin kuin minkälaisissa pisteissä ollaan tekoälyn suhteen. Tämä on laaja kysymys. Aloitetaan sieltä ehkä sellaisesta niin kuin, tavallaan kehityspolusta. Mehän ollaan tultu monen tekoälytalven kautta. Tekoäly on tullut aalloissa ja ei välttämättä aina päässyt lupauksiin. Ja nyt näitä aaltoja on tässä niin kuin sanotaan 50 vuotta tai joku voi sanoa 70 vuotta tai 30 vuotta on tullut ja mennyt. Me ollaan oikeastaan niin kuin jokaisen aallon jälkeen aikaisemmin niin ollaan tavallaan sitten kuitenkin jouduttu pettyä merkittävästi. Ja nyt mä sanoisin, että tilanne on kuitenkin hyvin erilainen, että jos tämä nykyinen aalto, niin sen huippu oli siinä 2017-2018, niin sitten kuitenkin niin kuin se, mitä viime vuosina on tapahtunut, on se, että meidän autoissa, meidän ruohonleikkureissa, meidän puhelimissa ja vähän niin kuin joka puolella on kuitenkin tekoälyä tai tekoälyyn pohjautuvia algoritmeja käytössä ja tuottaa arvoa meille ihan joka päivä. Niin siinä määrin mä uskon vahvasti, että tämä tavallaan tekoälyaalto, niin se on tullut jäädäkseen. Se tuottaa meille arvoa ja meidän arjessa ja sinänsä tavallaan ei ehkä samanlaista kehityspolusta voi nyt niin kuin, tai ei näe samanlaista kehityspolkua nyt kuin mitä aikaisemmin. No, kyllä se on toki totta, että etenkin nyt viime kuukausina niin on niin kuin paljon ollut tällaisia lupauksia, jotka sitten niin kuin, siitä voidaan pohtia tarkemmin ja siitä voi olla eri mieltä, että päästäänkö me oikeasti niihin lupauksiin. Mutta mä ehkä niin kuin, ennen kuin me päästään siihen niin kuin generatiiviseen tekoälyyn ja tähän viime kuukausien hypeen, niin yleisesti ottaen tekoälyhän usein jaetaan tavallaan 3 eri alueeseen. Puhutaan niin sanotusti ohjatusta oppimisesta, puhutaan ohjaamattomasta oppimisesta ja sitten puhutaan vahvistusoppimisesta. Ja
me muistetaan hyvin varmaan tämä DeepMindin Go-peli tai shakki, jota he lähti ratkoa tämmöisellä vahvistusoppimisella täysin koneellisesti paremmin kuin me ihmiset. Ja sitten on moni puhunut ohjaamattomasta, että algoritmit vaan ratkaisisi meidän ongelmia täällä. No, kumpikaan ei oikeastaan vielä ihan täysin sovellu tähän niin kuin reaalimaailmaan. Kyllä se niin kuin realiteetti teknologian osalta edelleen on se, että suurin osa tekoälystä, joka on käytössä, on niin sanottua ohjattua oppimista. Ja silloin se on kyllä usein niin kuin aika kapeata spesifeihin ongelmiin. Ihmiset luo sen pohjalla olevan datan ja ongelman ja opetetaan algoritmia ja sitten se auttaa meitä siinä arjessa tavallaan juuri sillä tehtävällä eikä oikeastaan missään muussa. Eli se ei vielä tee tavallaan autuaaksi, koska me joka tapauksessa joudutaan avittamaan sitä konetta, jotta se auttaisi meitä ratkaisemaan niitä ongelmia. No juuri näin. Meidän Siilon visio on AI for people ja se perustuu siihen, että se on niin kuin AI with, for and by people. Et viime kädessä meillä on ihmiset keskiössä aina. Eli ihmiset luo sen pohjalla olevan datan. Ihmiset luo ne pohjalla olevat algoritmit ja useimmiten ihmiset käyttää sitten näitä tavallaan niin kuin tekoälyyn pohjautuvia ratkaisuja heidän työssään. Ja jos miettii vaikka ChatGPT:tä, joka on varmasti nyt ollut niin kuin kaikkien niin kuin mielissä ja huulilla tässä niin kuin viime viikkoina, kun se on tuntunut siltä ainakin semmoiselle, joka ei ole niin sisällä tuolla tekoälykentässä, että nyt on tullut jotain uutta ja niin kuin jossain määrin mullistavaa, niin miten isoja kehitysaskeleita tässä on niin kuin ammattilaisen näkökulmasta tapahtunut oikeasti ja minkä takia toi ChatGPT on nyt niin kuin yhtäkkiä noussut otsikoihin tässä viime kuukausina? Mä oon yleensä sanonut, että tavallaan tieteellistä merkittävää innovaatiota tai mullistusta tässä ei oikeastaan ole tapahtunut. Usein me nähdään niin kuin maailma niin kuin se ulkopuolelta tavallaan näyttäytyy, niin se tavallaan tapahtuu hyppyjä, mutta käytännössä tämä kehitys on viime vuosinakin myös ollut suhteellisen lineaarista. Pikkuhiljaa nämä teknologiat on kehittynyt ja suuri osa näistäkin teknologioista, mitä nyt hyötykäytetään, niin ne on ollut jo olemassa pidempään ja ne on kehittynyt pikkuhiljaa viime vuosina. Se, mikä niin kuin on mun mielestä niin kuin merkittävä muutos ja innovaatio, niin on niin kuin tuoteinnovaatio, eli mikä on se käyttäjäkokemus. Ja sitten tässä on pieniä toki sellaisia teknisiä niin kuin innovaatioita, mitä on tehty, jotta saadaan nämä kielimallit tekemään sellaisia asioita, mitä me halutaan, että ne tekee. Et viime kädessähän kielimallia, niitähän on ollut pitkään, suuria kielimalleja, niin viime kädessähän ne ennustaa vain seuraavaa sanaa. Ja ne antaa meille todennäköisyysjakauman siitä, että mikä on seuraava sana. Ja jotkut on kutsunut niitä, mikä suomeksi onkaan, infinite nonsense creator, eli tavallaan niin kuin ne pystyy tuottamaan tosi paljon todennäköisiä seuraavia sanoja. Ja no sit tavallaan niin kuin siihen on tuotu paljon teknologiaa, joka sitten on auttanut meitä kontrolloimaan sit näiden kielimallien niin kuin outputtia. Ja tämä oikeastaan on niin kuin ChatGPT:n osalta tavallaan niin kuin se merkittävä mullistus. Teknologian mielessä niin kuin kielimalleja on opittu kontrolloimaan niin, että ne ei hallusinoi tai ne ei kiroile tai muuta, mutta sitten myöskin se tavallaan loppujen lopuksi käyttöliittymä, mikä se käyttäjäkokemus on ja mitä me koetaan, että se käytännössä tuottaa arvoa meille, niin se on jollain tasolla tuotu tavallaan nyt tämän niin kuin yleiseen jakoon ja meille käytettäväksi ja siinä määrin me ollaan niin kuin kaikki nyt nähty, että mitä se voi tarkoittaa meille, mutta mä sanoisin, että me ollaan vielä aika kaukana siitä, että missä se mullistus ja merkittävä arvontuotanto oikeasti tapahtuu. Mites se, kun jotenkin sanoit, että ei ole sellaista niin mullistavaa pomppua tehty, mutta nyt tässä taustallakin on näitä kuvia, mitkä on tuotettu täysin tekoälyn niin kuin voimin, niin jotenkin ainakin ulkopuolisen silmin näyttää siltä, että tässä olisi kumminkin jotain tapahtunut, koska nyt näitä erilaisia tekoälytyökaluja tupsahtelee sieltä täältä ja tuolta, että onko siinä vai joku ottanut tulpa irti ja näyttänyt oman projektinsa, niin pistänyt tavallaan just julkiseksi ja sen jälkeen muiden on pitänyt tulla perässä vai minkä takia näitä nyt tulee näin paljon? Onhan se totta, että tässä on niin kuin viime vuosina tapahtunut merkittävä muutos, mutta kyllähän se, niin kuin jos katsotaan tutkimuspapereita,
mitä on tullut ulos kuitenkin niin kuin tasaiseen tahtiin, niin, no ehkä se on sitten eri asia, nyt ei enää tule, koska suurin osa tästä on siirtynyt tavallaan suljetun puolelle, mutta jos me katsotaan tutkimuspapereita, niin niitähän on tullut jatkuvasti ulos, ja tämä tutkimus on kehittynyt niin, että kyllähän me ollaan nähty, että teknologia pystyy tämän tyyppiseen. Sitten se kysymys on, että milloin me niin kuin pystytään luomaan siitä sellainen käyttäjäystävällinen ratkaisu ja tuote, joka oikeasti tuottaa meille lisäarvoa. Ja se on taas niin kuin tässäkin niin kuin kuviin liittyvissä esimerkkeissä, niin se on myös niin, tavallaan se ratkaiseva tekijä. Että kyllähän me ollaan niin kuin tämän tyyppistä generatiivista teknologiaa osattu tehdä jo niin sanotusti suhteellisen pitkään. Olisiko tässä enemmän ehkä ongelmana sitten se, että ne yritykset ei ole osannut hyödyntää näitä olemassa olevia ja jo toimivia teknologioita tähän mennessä, koska tuntuu siltä, että moni on vasta nyt herännyt siihen, että tätä tekoälyä voi oikeasti niin kuin hyödyntää siellä omassakin tekemisessä, ja se alkaa niin kuin korvaamaan ainakin tiettyjä toimenpiteitä. Jos vaikka ottaa sitten vähän dataa taustaksi, niin tuossa on se, että miten pörssilistatut yhtiöt on maininnut noissa osavuosikatsauksissaan sanan tekoäly. Ja tuossa näkyy, minkälainen pomppu ollaan nähty tässä justiinsa viimeisellä kvartaalilla, että 13% yhtiöistä mainitsi tekoälyn siellä omassa osavuosikatsauksessaan, kun muutama vuotta aikaisemmin oltiin täällä niin kuin ihan pikkuluvuissa, eli niin kuin se on niin kuin selkeästi jonkunlainen pomppu on tapahtunut nyt tuolla yrityksissäkin niin kuin siihen, että ollaan aktivoiduttu ja herätty siihen, että tästä voi oikeasti olla jotain hyötyä. Ilman muuta, ja tässä näkyy nämä aallot tavallaan 2017-2018 silloin, kun lähdimme siilon osalta liikkeelle, niin oli samantyyppinen nousu, ja nyt taas. Mä oon itse verrannut tätä niin kuin viime kuukausien hypeä Tesla-hetkeen siinä määrin, kun Tesla aikoinaan julkisti itseohjautuviin autoihin liittyvät hankkeensa ja FSD-tavoitteet ja muut, niin sehän sai merkittävän, sanotaan niin kuin investointipyrähdyksen aikaiseksi niihin teknologioihin, ja sehän myös vei niitä teknologioita eteenpäin, ei ehkä ihan FSD:hen asti, mutta vei kuitenkin. Ja kyllä tässä on niin kuin samantyyppinen hyppy, niin kuin viittasit siihen, että ovatko yritykset heränneet tähän teknologiaan nyt, niin kyllä. Eli siinä määrin mä näen, että nyt kun OpenAI ja Microsoft näyttää suuntaa ja muut teknologiat myös joutuvat tavallaan näyttää suuntaa, niin kyllähän muut seuraa. Ja se, mitä niin kuin autopuolella tai tämmöiseen niin kuin perseptioon, konennäköön, itseohjautuvuuteen ja itseohjautuviin autoihin liittyvä tai muihin ajoneuvoihin liittyvä trendi aikaisemmin vei sitä puolta eteenpäin, niin mä uskon vahvasti, että tämä hype tulee viemään niin kuin digitaalisia tuotteita, palveluita, teknologiayhtiöitä, softayhtiöitä eteenpäin siinä määrin, että he joutuvat miettimään sen oman niin kuin kilpailukykynsä, kilpailuvalttiinsa, miten he pärjäävät omalla tuotteellaan, miten he tuovat generatiivisen tekoälyn tai tämmöiset suuret mallit osaksi sitä omaa ydintuotetta ja omaa arvontuotantoa. Siellä mä näen sen merkittävän potentiaalin. Joo, mä oon ymmärtänyt, että etenkin esimerkiksi softakehityksessä näistä niin kuin nykyisen kaltaisissa olemassa olevista teknologioista on tosi paljon hyötyä. Eli sen koodaajan ei itse enää tarvitse kirjoittaa lainkaan niin paljon sitä koodia, etenkään just sitä tylsää koodia, vaan voidaan niin kuin boostata selkeästi sitä työn tekemisen tehokkuutta ja myös mielekkyyttä. Että voidaan keskittyä niihin vähän niin kuin haastavampiin asioihin ja päästään niistä toistuvista, tylsemmistä työvaiheista eroon. Että miten sä näet, niin kuin, tässä on tämmöistä niin kuin sektorijakaumaa, miten Goldman Sachs on tätä haarukoinut, että millä sektoreilla kuinkakin paljon voidaan näistä erilaisista työtehtävistä korvata tällä tekoälyllä. Ja toi niin kuin keskiarvo näyttäisi olevan tuossa 25% tasolla näistä kaikista sektoreista, kun sitten taas tuolla tämmöisessä niin kuin toimistotyössä ja niin kuin sitä tukevassa työssä, niin ollaan melkein tuolla 50%, että tuo tekoäly voi niin paljon boostata sitä tehokkuutta, vaikka niin kuin siellä niitä työntekijöitä edelleenkin olisi siellä asiakaspalvelussa ja muualla, mutta pystytään niin paljon tehokkaammin tekemään sitä, niin miten sä näet, että miten tämä niin kuin eri sektoreiden kesken jakautuu tämä niin kuin tehokkuus tekoälyn kautta? Mä tuon tähän ehkä vähän erilaisen näkökulman
näinhän tätä usein kuvataan nyt ja myös aikaisemmin tavalla 2017-2018 niin ennustettiin myös toimialakohtaisesti ja kaikki nämä ennusteet ei kylläkään toteutunut. Mielestäni tämä on tosi vaikea nähdä toimialakohtaisesti ja se oikeastaan niin kuin perustuu, se linkki voi löytyä tuosta niin kuin vaikka ohjelmoinnista ja miten sä niin kuin ohjelmoijana saat tukea generatiivisesta tekoälystä, niin sehän niin kuin, se perustuu kuitenkin siihen, että sulla on sellainen työkalu tai tuote, johon pystyy tuomaan sen älykkyyden, generatiivisen älykkyyden, ja sä pystyt loppukäyttäjänä saamaan tavallaan sen arvontuotannon sen tuotteen kautta. Sehän ei ole mikään niin kuin pistemäinen joku oma algoritmi, joka tekee sitä, vaan se kyse siinä on, että mikä on se tavallaan jakelukanava, ja Copilot on hyvä esimerkki siitä, että siinä oli suora jakelukanava koodareille ja heidän niin kuin siihen avuksi työkalu. Täysin sama logiikka tapahtuu OpenAI ja Microsoftin välillä. Siinä mielessä ChatGPT on niin kuin hyvä tällainen tosi geneerinen ja yleinen niin kuin työkalu, joka voi generoida kaikenlaista, paljon niin kuin oikeaa ja paljon väärää tai virheellistä, mutta viime kädessä sitten taas se arvontuotanto ja jakelukanava löytyy Microsoftin tuotteista, Officesta ja muista. Ja sen takia, niin kun me katsotaan näitä toimialoja, niin mä en itse asiassa itse ajattele sitä niin, että se tapahtuisi toimialakohtaisesti, vaan mä ajattelen tuotteiden kautta sitä. Eli mistä löytyy sellainen digitaalinen tuote, joka todennäköisesti on jo asiakkaiden loppukäyttäjien käytössä, se tuottaa jo arvoa, se tavallaan auttaa heitä siinä, missä tehtävässä se tavallaan auttaakaan, mutta sitten tekoälyssä pystyt tuomaan siihen merkittävästi enemmän arvoa siihen tuotteeseen. Ja sen takia niin kuin välttämättä se ei tulekaan tapahtuu niin, että me tuodaan niin kuin pistemäisiä tehokkuustyökaluja toimialakohtaisesti tai että he käyttävät ChatGPT:tä niin hyvin, että se mullistuu se markkina, vaan se kysymys on, että tavallaan missä on jo se digitaalinen tuote, jota pystytään merkittävästi parantamaan tekoälyn avulla. Mulla itselläni tulee mieleen se, että kun mä itse käytän siis Adobe Softia siihen, että mä editoin just vaikka näitä videoita ja audio, niin sinnehän tulee koko ajan nyt Adobelta sitten kaiken näköistä niin kuin lisää tekoälyyn liittyvää, niin onkohan se suurin hyppy nyt loppujen lopuksi tapahtunut kumminkin siinä, että ollaan vihdoin saatu nämä niin kuin tuotteet plus sitten tekoäly yhdistettyä jollain tapaa, että ei varsinaisesti ollut sitä ongelmaa, että jompikumpi puuttuisi, vaan nimenomaan se yhteys siitä väliltä on se asia, mikä on puuttunut tähän mennessä. Joo, ja mun mielestä Adobe on tosi hyvä esimerkki siitä, ja Adobe on itse asiassa ollut yksi nopeimmista, joka on tuonut näitä viimeisiä tieteellisiä innovaatioita käyttöön. Ja siellä on pidempään jo ollut generatiivisia, niin kuin kuviin liittyviä generatiivisia työkaluja, joissa voi pyytää, että luoppa tänne maljakko tai pöytä tai sohva, siirrä sitä vähän vasemmalle, ja se tottelee ja tekee ja tuottaa. Mutta tässä me tullaan siihen, että se niinku arvo ja arvon tuotanto, niin se ei tule oikeastaan siitä, että jollain nyt sattuu olemaan tällainen algoritmi, jolla pystytään tekemään jotain tosi tavallaan niin kuin mullistavaa, vaan se kysymys on siitä tavallaan jakelusta, että miten sä saat sen oikeasti sinne loppukäyttäjälle auttaa sitä siinä tehtävässä, joka tuottaa sille arvoa. Ja Adobe on esimerkki siitä, millä sä tuot sen generatiivisen tekoälyn siihen osaksi sun sitä tavallaan muotoiluprosessia tai jotain muuta muokkausprosessia, missä sä voit saada niin kuin ton tyyppisistä teknologioista apua. Ja kyllähän sen, jos katsoo laajemmin sitä, niin sitähän nämä, että generatiivinen teknologia yleensä perustuu siihen, että on tämmöisiä niin sanottuja perusmalleja pohjalla tai foundation-malleja, ja sitten niitä sovelletaan spesifiin kohteisiin. Puhutaan usein niin, että sanotaan maksaa 5 miljoonaa treenata tällainen yksi perusmalli, ja sitten sen jälkeen sä pystyt soveltamaan sitä moneen, on sitten kieltä tai kuvia tai jotain muuta.
näinhän nämä suuret teknologiayhtiöt on hyötykäyttänyt tämän tyyppisiä teknologioita, esimerkiksi Metalla, niin tiedän tasan tarkkaan, että ne niin kuin rakentaa näitä foundation-malleja ja ne osittain generatiivisia, ja sitten sen jälkeen ne hyödyntää niitä tämmöisiä niin sanottuja downstream-applikaatioihin moneen eri tarkoitukseen. Ja ihan samalla tavalla niin kuin moneen digitaaliseen palveluun ja tuotteeseen tällä hetkellä sovelletaan tai käytetään. On se sitten Airbnb:tä, Bookingia, Zalandoa tai jotain muuta. Ja sitten jos me katsotaan tätä koko enterprise-softamarkkinaa, niin ihan samalla tavalla ERPit ja CRM:t ServiceNowsta SAPiin ja HubSpotista Salesforceen, niin se potentiaali on todella, todella iso siinä. Että sulla on niin kuin iso käyttäjämäärä, paljon dataa, paljon sellaisia tehtäviä, missä sä voit avustaa tämän tyyppisillä teknologioilla. Ja mä vahvasti uskon, että pikkuhiljaa osittain on jo tullut ja pikkuhiljaa tulee lisää tämän tyyppistä teknologiaa sinne. No, tässä saadaan pikkasen kiinni just tuosta sijoittamisen näkökulmasta. Eli onko nyt niin, että kun mainitsit, että nuo foundation-mallit, niin ne on semmoisia niin kuin isoja, kalliita operaatioita toteuttaa, niin onko nämä isoimmat firmat sitten vähän epäreilustikin niin kuin ylilyöntiasemassa tässä, koska se vaatii sitten valtavia investointeja, jotta ollaan päästy sinne niin kuin todella hyödyntämään näitä ja käyttämään sitä sitten siinä koko niin kuin omassa tuotevalikoimassa? On tällä hetkellä ja näinhän siitä tietoisesti puhutaankin, koska se tavallaan ehkä sit on ollut se tapa varmistaa, että ja näinhän osittain myöskin näiden mallien teknologiakehityskin on toteutunut, että mennään niin kuin miljoonista miljardeihin parametreihin ja sitten triljooniin. Mutta vahvasti uskon, että se ei tule ole sitä välttämättä jatkossa. Ja siihen liittyen niin kuin Siilokin on pidempään kehittänyt teknologiaa, jolla pystytään hyödyntämään näitä tämmöisiä niin kuin yleisiä perusmalleja, joita on osittain niin kuin open source malleina jaossa ja käytettävänä ja on lisensoitavissa niin, että sä pystyt ottaa tavallaan valmiin tällaisen perusmallin. Ja sitten se oikeastaan se kysymys sulle on se, että miten nopeasti, tehokkaasti ja hyvin sä pääset siihen sun sovelluskohteeseen. Ja silloin puhutaan tämmöisestä tuunaamisesta tai hienosäädöstä tai instruktaamisesta eli ohjeistamisesta ja miten sä tavallaan meet siitä tosi yleisestä geneerisestä kielimallista esimerkiksi sellaiseen sovellettuun tasan tarkkaan johonkin kohteeseen. Bloomberghan julkaisi just Bloomberg GPT:n, joka on niin kuin finanssiin keskittyvä. Medikaalipuolella on julkaistu tämmöisiä domain-spesifejä malleja ja näin poispäin. Et kyllä mä niin kuin vahvasti uskon, että nyt niin kuin me nähdään maailman tällä hetkellä, missä on pari teknologiajättiä ja suljettuja malleja, ne on sulkenut kaiken, ei julkaista papereita, ei julkaista mitään siihen liittyen enää, niin kyllä mä uskon vahvasti, että tavallaan tämä markkina tulee menee siihen, että monet suuret avoimet hankkeet tulee olemaan ja on jo ihan kilpailukykyisiä ja käytettäviä, ja ne mallikoot tulee pienenee. Itse asiassa niin kuin se kysymys on, että miten sä saat se mahdollisimman tehokkaaksi niin, että sä pystyt soveltaa sitä taas seuraavaan kohteeseen kohdistamalla oikein. Sen sijaan, että sä teet mahdollisimman suuren yhden mallin, joka hoitaa vähän niin kuin kaikkea. Mikä tällä hetkellä on se suurin ongelma, koska eikö se aikaisemmin se oli ehkä se laskentateho kanssa, että se ei niin kuin riittänyt ja se vaati hirveän isoja investointeja. Mikä se on tällä hetkellä semmoinen niin kuin pullonkaula, mikä vielä niin kuin nopeuttaa ja vauhdittaa tätä kehitystä? Kai se niin kuin on yleisesti ottaen niin kuin, sanotaan kaikenlainen muu työ paitsi tieteellinen siinä määrin, että niin kuin tieteellinen, niin kuin, tavallaan insinööritekemisellä olisi vielä niin kuin 10 vuotta hommia, vaikka tämä tieteellinen kehitys ei tästä etenisi tällä hetkellä. Me ollaan niin kaukana siitä, että miten niin kuin yritykset käytännössä hyötykäyttää tätä teknologiaa suhteessa siihen, mitä nyt julkaistaan niin kuin tiedepuolella. Mun mielestä puhtaasti se liittyy siihen niin kuin insinöörityöhön, millä sä varmistat, että miten tehokkaasti ajetaan tämän tyyppisiä malleja tuotannossa ja toimitaan niiden ympärillä. Ja siinä me ollaan mun mielestä tosi alkuvaiheessa vielä. Meillä on joitain yksittäisiä yhtiöitä, jotka on tehnyt sitä enemmän, mutta sitten käytännössä niin kuin maailmassa ei edes ole hirveän montaa ihmistä, joka on tehnyt end-to-end kielimallin. Eli loppupeleissä noin niin kuin yrityksien näkökulmasta tässä on niin kuin
aivan uskomattoman paljon potentiaalia tällä hetkellä, ja se ei ole missään nimessä niin kuin se tiede siinä ja se, niin kuin se raja, vaan nimenomaan se raja muodostuu sitten tästä niin kuin, ehkä niin kuin enemmän soveltavasta puolesta siitä, mitä me jonkun tieteen puolelta tiedetään. Niin miten sä itse suhtaudut tähän Goldman Sachsin näkemykseen siitä, että tämä tekoäly itsessään voisi seuraavan 10 vuoden aikana boostata jopa 7% globaalia bruttokansantuotetta, että onko tämä niin iso niin kuin potentiaali tässä vaiheessa, mitä vaan kun yritykset lähtee investoimaan ja toteuttamaan näitä tekoälyhankkeita, niin voidaan saavuttaa. Kyllä siinä on niin kuin monta tavallaan, niin kuin, siihen väliin mahtuu monta ajatusta. Että se, että niin kuin me vedetään, niin kuin, sanotaan, että koska generatiivinen tekoäly, niin sen takia 7% korkeampi bruttokansantuote, niin se on aika iso hyppy tavallaan siinä logiikassa, minkä pitää toteutua ja tapahtua. Et kyllä mä niinku ehkä painottaisin sitä niinku näiden teknologioiden jakelukanavaa. Et kun ne niinku teknologiat ei tuota mitään tavallaan arvoa tai niillä ei ole mitään itseisarvoa, vaikka ne on kuinka niinku siellä, kun joku tutkija niitä ajaa siellä jossain niinku tietokoneella, niin ne voi niinku olla mullistavan näköisiä, mutta sitten kysymys on, että miten me saadaan se tähän meidän arkeen ja miten se tuottaa arvoa meille. Niin siihen me tarvitaan paljon insinöörityötä, että varmistetaan, että se rakentuu niihin tuotteisiin, mitä me jatkuvasti käytetään. Vaikka ChatGPT itsessään on niin kuin aiheuttanut tavallaan tämän mullistuksen ja avannut meidän silmät ja saanut aikaiseksi paljon keskustelua ja paljon niin kuin kokeiluja, niin kyllä mä vahvasti uskon, että sit viime kädessä se niin kuin suuri arvontuotanto tapahtuu niin kuin muualla. No miten ne seuraavat semmoiset mullistavat stepit voisi olla nyt sitten tekoälyn puolella? Sanoit, että tässä on monta talvea menty ja viimeksi oli silloin muutama vuosi sitten, kun oli se kunnon tavallaan piikki, niin milloin tässä on mahdollisesti joku tämmöinen seuraava uusi piikki tulossa ja mikä se voisi olla? Joo, kyllä mä näen, että tähän sanotaan näihin suuriin malleihin ja generatiiviseen tekoälyyn, niin sinänsä uskon. Ja vaikkakin niin kun mä koen, että meidän pitää tarkkaan miettiä, miten se oikeasti tuottaa meille arvoa, niin mä uskon, että se tulee sitä tuottaa. Ja mä näen että käytännössä se, niin kun me nähdään tällä hetkellä, että generatiivinen tekoäly käytännössä on yhtä kuin ChatGPT, niin se mitä tulevina vuosina niin kuin uskon, että tulee tapahtuu, on se, että softayhtiöt tulee viemään sen osaksi heidän tuotteitaan. Ja silloin me tullaan tarvitsemaan niin kuin todella paljon uutta teknologiaa myös, jotta se mahdollistuu niin sanotusti. Esimerkiksi se, että meillä on nyt niin kuin pari teknologiajättiä, jotka kehittää suljettuja kielimalleja, niin se ei tule mahdollistaa sitä. Ja markkina liikkuu jo sen osalta, että meillä on yksi suuri tällainen niin kuin tekoälyyn liittyvä yhtiö Hugging Face kehittää open-mallia tai avointa kielimallia, ja siihen tiedän, että moni kontribuoi tällä hetkellä. Bloom on yksi myös tämmöinen avoin tavallaan kielimalli, jota yhdessä kehitetään. Siinä on monta kieltä. Suomi ei tosiaan ole siinä mukana. Suomessa on tällainen FinGPT-niminen hanke ja Ruotsissa on GPT-SV-niminen hanke ja ne on myös julkisia malleja jo julkaistu ja tavallaan niitä parametrit ovat julki, eli niitä pystyy lähteä soveltamaan omiin käyttökohteisiin. Ja tämä on se myös niin kuin siihen, mihin me keskitytään. Meillä on tällainen SiloGen-niminen hanke, joka me tänään julkistettiin. Ja siinä me kehitetään teknologiaa juuri näihin niin kuin tavallaan, että miten menet, miten tavallaan luot sitä suvereniteettia, eli miten menet kielimallista omaan sovelluskohteeseen ja viet sen osaksi sitä sun tuotetta. Ja silloin me ei sanota, että niin kuin me oltaisiin se, joka kehittää niitä kielimalleja. Mä uskon vahvasti, että nyt etenkin kun tässä pari teknologiajättiä on sulkenut omansa, niin nämä avoimet hankkeet tulee olemaan menestyksekkäitä, koska niillä on niin paljon myötätuulta tällä hetkellä. Niin se kysymys oikeastaan on se, että kun näitä avoimia kielimalleja tulee, niin miten tehdään se mahdollisimman helpoksi yrityksille soveltaa niitä, etenkin niihin omiin, puhutaan downstream-applikaatioihin tai domain-spesifisiin applikaatioihin. Ja silloin, niin kun jos katsotaan 3 vuotta eteenpäin, niin mä uskon, että tämä on jo samalla tavalla kun käytetään Adobea ja se on integroitu sinne, se tulee olemaan todella monessa työkalussa integroituna.
Koetko sä, että nämä avoimet mallit toisistaan, että niillä olisi jonkinnäköinen etu tässä kilpajuoksussa niihin suljettuihin malleihin? Vaikka totta kai niillä isoilla jäteillä on varmasti paljon rahaa tunkea sinne, mutta sitten taas toisaalta tämä avoin malli, niin voisiko siinä kuvitella, että siellä on niin paljon sit niitä silmäpareja ja halukkaita osallisia, ketkä tulee sitten tukea sitä hommaa, vai miten sä näet tämän, että onko se niin kuin, kumpi tässä voittaa, että ne suljetut vai avoimet? No mun mielestä me ollaan me ei välttämättä nähdä tällä hetkellä vielä, mitä tämä markkina oikeasti tarvitsee, koska me ajatellaan, että nämä on niin hyviä, nämä parin teknologiajätin mallit, että on mahdoton kilpailla. Mutta mä itse ajattelen, että itse asiassa me ei kilpailla niiden kanssa, koska tässä on hyvin erilaisia tavoitteita ja rajoitteita. Ja mä en usko, että suuri osa teknologiayhtiöistä, jotka oikeasti haluaa kehittää kilpailuetua ja omaa tuotetta ja ydinteknologiaa, niin ei välttämättä lähde tekemään sitä niin kuin ChatGPT:n APIn kautta, vaan he tarvitsevat siihen sellaisen pohjan, joka mahdollistaa, että he kehittää omaa teknologiaa. Ja sit käytännössä niin kuin toinen ongelma, mikä niin kuin näissä niin kuin muissa tai suurten teknologiajättien kielimalleissa on se, että viime kädessä nythän on jo kyseenalaistettu, että pystytäänkö me syöttämään meidän yksityistä dataa, ollaanko me valmiita syöttää esimerkiksi yritysten omaa sisäistä dataa API-rajapinnan kautta ChatGPT:lle esimerkiksi. Ja kyllä se tulee niin kuin painaa siihen, että moni tulee etsimään toisia ratkaisuja näihin. Ja näissä on vähän eri syyt, minkä takia, mutta vahvasti uskon, että tavallaan niin kuin toi markkina, eihän se tarkoita, etteikö näillä jäteillä ole roolia, niillä tulee olemaan merkittävä rooli ja niillä on merkittävä markkina tuossa, mutta markkina tulee olemaan paljon laajempi. Jos vielä mietitään tätä lyhyttä perspektiiviä tässä ja nimenomaan yrityksiä ja dollarin kuvat silmissä, eli saadaanko tätä konvertoitua tätä uutta teknologiaa oikeasti niin kuin työn tehokkuudeksi, rahaksi jo seuraavan 3 vuoden aikana? Onko se mahdollista vai mennäänkö sinne vielä vähän pidempään niin kuin aikaperspektiiviin, eli 5 vuoden sisään vai vielä pidempään siitä? No varmaan niin, että osittain tullaan näkemään tulevina vuosina jo merkittävää niin kuin arvoa osana tällaisia tuotteita. Et kun sit tulee niin konkreettista, että Adobessa se niin kuin jo jeesaa, niin kyllähän me niin kuin se ymmärretään. Ja se on se, niin kuin mikä tuossa viime aallossakin kuitenkin niin kuin tavallaan pelasti sen tekoälyaallon, että kun se tuli osaksi autoja tai ruohonleikkureita tai imureita tai muuta, niin silloin me nähdään se konkretia siinä. Mutta kyllä mä myös uskon, että niin kuin osittain se tulee niin kuin kestää pidempään, koska niin kuin moni, joka haluaa lähteä mukaan tähän, niin itse asiassa heidän pitää lähteä niin kuin siitä ihan niin kuin nollasta liikkeelle, että luodaan digitaalinen alusta tai luodaan digitaalinen tuote, ja sitten sen jälkeen pohditaan, että mitäköhän se generatiivinen tekoäly voisi olla osana sitä. Ja sitten kyllä mä uskon, että niinku ehkä vielä enemmän kuin mitä tuossa 2 vuotta sitten tai 5 vuotta sitten, uskon, että me tullaan myöskin pettymään. Nyt tähän puhutaan jo tällaisista niinku tämmöisistä ex machina-tyyppisistä niin kuin roboteista, jotka ottaa haltuun tämän maailman ja ollaan huolissaan monenlaisesta ja puhutaan niin kuin tällaisesta yleisestä tekoälystä, AGI:stä tai superälykkyydestä, superintelligence ja muusta, että sitten kun se tulee, niin ja kyllä se jo indikoi sitä, että nyt niin kuin osa näistä keskusteluista on mennyt laukalle sen osalta, että jos ne odotukset on siellä, niin me tullaan pettymään. No jos sijoittaja haluaa pitää realistisia odotuksia ja miettii nyt, että miten sijoittaisin tällä hetkellä tähän niin kuin nykyisen tekoälybuumiin tai siihen, missä ollaan niin kuin seuraavien vuosien aikana. Tässä niin kuin keskustelun ohessa varmaan tuli selkeäksi, että se voi olla niin kuin siellä täysin niin kuin tekoälyyhtiöihin, mihin se sijoitetaan, tai niihin yhtiöihin, jotka niin kuin keksii, kuinka näitä tekoälyä hyödynnetään niissä omissa olemassa olevissa tuotteissaan, tai sitten se voi olla siellä niin kuin tuotantopuolella ehkä, että niin kuin mikä yhtiö osaa hyvin käyttää olemassa olevia tekoälyä sekä niin kuin yhdistää sitä näihin tuotteisiin ja generoida mahdollisesti niin kuin hyvin tehokkaasti uutta sisältöä tai mitä ikinä sitten tuotetaankaan, niin miten sä itse, niin kuin, jos sä vedät niin kuin sijoittajahousut jalkaan tässä ja lähdet miettimään sitä, että mihin mä nyt sijoittaisin tänä päivänä, jos mä haluaisin niin kuin lähteä sijoittamaan
tekoälyyn ylipäätänsä? Joo. Jos me katsotaan nyt myös tätä karttaa tässä, niin tässä on aika laaja kirjo kaikenlaista. Ja ehkä se niin kuin yleinen huoli tällä hetkellä, jos me ajatellaan niin kuin tätä hypeä ja mihin sijoitukset tavallaan kanavoituu tällä hetkellä, niin ne, jotka on pystynyt tähän, niin kuin, tavallaan tähän kelkkaan hyppäämään nopeasti ja helposti, niin moni niistä on tällaisia, puhutaan tavallaan vertikaalivräppäreistä, että siellä on joku ChatGPT-nappi tai joku muu niin kuin, tosi tavallaan niin kuin, ei ehkä niin vahvalla niin kuin kilpailuedulla varustettu teknologia ytimessä ja sitten tavallaan kaunis käyttöliittymä päällä, joka sitten saattaa niin kuin tehostaa tai auttaa jossain markkinointisisällön tuottamisessa tai jossain muussa, niin tämähän on se, niin kuin mitä nyt on, niitä on tullut niin kuin satoja ja tuhansia tässä viime kuukausina. Ja kyllä mä näen, että heillä tulee olemaan merkittävä ongelma tavallaan puolustaa sitä omaa positioonsa. Ja etenkin tavallaan sen saman logiikan takia, että he ei oikeasti kehitä sitä omaa teknologiaa. Eli käytännössä he syöttää kuitenkin dataa sinne jollekin muulle, joka sitten tavallaan jatkuvasti parantaa sitä omaa tuotetta. Ja kyllähän me ollaan nähty, että OpenAIkin nyt on niin kuin laajentanut vertikaaliratkaisuihin ja pikkuhiljaa mennyt sinne tavallaan niin kuin tekemään myös itse tämän tyyppisiä. Et siinä määrin mä näen niin kuin se, mitä nyt on, niin kuin, mikä on lähtenyt toteutumaan, niin mä en välttämättä usko tavallaan, että se on hirveän kestävällä pohjalla. Ja voi siellä joillain olla hyvää teknologiaa myös pohjalla ja silloin mä uskon, että he voi pärjätä. Mutta sitten kuitenkin viime kädessä, että jos on niin kuin markkinointiin liittyvä tuote vaikka, niin ootko sä oikeasti niin kuin parhaassa mahdollisessa positiossa sen jakelun kannalta ja loppukäyttäjien kannalta, jos vertaa vaikka jonnekin niin kuin Smartlyin tai jos otetaan suomalainen esimerkki tai HubSpotiin tai Salesforceen tai johonkin muuhun toimijaan, joka sitten taas on paljon paremmassa positiossa. Ja kyllä mä sitten niin kuin kääntäisin sen, sanotaan, että se vastaus itse kysymykseen on se, että kyllä mä kääntäisin sen niin kuin fokuksen niihin tavallaan niin kuin teknologia- ja softayhtiöihin, joilla on tuote, jolla on loppukäyttäjiä ja joilla on jatkuvaa interaktiota, jossa pystyy rakentamaan sellaisen flywheelin, että kun sinne vie älykkyyttä, niin sitten ihmiset käyttää sitä, antaa palautetta, se algoritmi paranee, tuote paranee ja saa lisää käyttäjiä. Ja tämä on se niin kuin, tavallaan ajattelu, millä sä kehität sitä sun kilpailuetua. Joo, eli periaatteessa niin kuin ne isot isonee ja vahvenee tässä niin kuin tämän tekoälykehityksen myötä, mutta onko mitään semmoisia niin kuin ehkä niin kuin suuremmalle kansalle tuntemattomampia firmoja, joiden kautta pääsisi sieltä niin kuin, enemmän sen tekoälyn kautta sitten liikenteeseen sijoituksissa? Onko sulla mitään niin kuin näkemystä niin kuin sijoittamisen näkökulmasta siinä vielä? No en pysty nostamaan niin kuin yksittäisiä yhtiöitä, mutta toisaalta mun mielestä se, mitä kannattaisi etsiä, on sellaisia yhtiöitä, jotka selkeästi on valmiita investoimaan omaan tuotekehitykseen ja siihen kilpailuetuun ja tavallaan uskaltaa lähteä hakemaan. On siis tämä tavallaan tällainen digitaalinen tuote tai alusta jo olemassa usein, mutta sitten uskaltaa lähteä kehittämään niin kuin sitä ja kilpailuetua siihen generatiivisella tekoälyllä tai jollain muulla tekoälyyn liittyvällä teknologialla, jossa sitten pystyy rakentamaan tällaisen flywheelin. Ja kyllähän niitä softayhtiöitä, ei niitä hirveän montaa löydy, mutta kyllähän niitäkin softayhtiöitä löytyy. Ja sitten toisaalta niin kuin perinteisemmiltä toimialoilta, niin kuin kyllähän sieltä myös löytyy pilkahduksia sen osalta, että ne yhtiöt, jotka uskaltaa lähteä tavallaan muuttumaan siihen, että heillä on se tavallaan se softatuote, digitaalinen tuote keskiössä, ja he jatkuvasti kerää sitä kautta dataa, ja heillä on siellä keskiössä myös älykkäitä algoritmeja, jotka oppivat. Niin kyllä mä sieltä lähtisin hakemaan niitä yhtiöitä.
Eli jos nyt loppuun vedetään vielä vähän yhteen, niin semmoista niin kuin Terminaattorin laista maailmanloppua, niin todennäköisesti ei ainakaan ihan vielä tule, tai ne, jotka odottaa, niin varmaan tulee pettymään. Ja firmat, jotka tekee näitä tuotteita ja palveluita nimenomaan loppukäyttäjille, niin sä näkisit, että ne on vahvemmassa asemassa, että jos nimenomaan niin kuin sijoittamisen näkökulmasta katsoo, että pelkästään se teknologia ei sinänsä vielä tee sitä rahaa, vaan nimenomaan se, että saadaan se teknologia ja palvelu kautta tuote jollain tapaa yhdistetty, eikö näin? Kyllä, ja sitten ehkä sitä niin kuin tällaisesta suomalaisesta näkökulmasta, missä kuitenkin niin kuin kuluttajatuotteita, digitaalisia palveluja kuluttajatuotteille niin ne on tai kuluttajille niin on suhteellisen vähän, niin se realiteetti on, että mahdollisuuksia on monella saralla, se ei välttämättä vaadi kuluttajatuotetta pelkästään, eli ihan samantyyppinen esimerkki on viemällä se oman esimerkiksi jonkun prosessin ytimeen, on se sitten tuotantoprosessi tai joku muu, johon tavallaan jossa nähdään, että se on oikeasti yhtiön kilpailuetu. Se voi olla joko laitevalmistaja, joka tavallaan niin kuin sitten vie sen sinne omiin laitteisiin, tai sitten se voi olla ihan tavallaan niin kuin tuotantoon liittyvä yhtiö, joka sitten taas vie sen tuotantoprosesseihin. Ja niitähän Suomesta toki riittää, mutta kyllä mä sanoisin, että se vaatii merkittävän harppauksen siinä niin kuin digitaalisessa valmiudessa. Ja sen kehittämiseen, että jos niin kuin jotain, niin painottaisin sitä, että yhtiön pitää ensiksi muuttua niin kuin digitaaliseksi ja kääntää se niin kuin digitaalinen alusta tai tuote sinne keskiöön. Ja sit osana tavallaan sitä, niin pystytään lähteä tuomaan sinne älykkyyttä ja tekoälyä. Tämä on kyllä helkkari mielenkiintoinen ala. Musta tuntuu, että me ei olla ihan ei tavallaan tällä hetkellä tajuta sitä, että mitä kaikkea tuo voi edes tapahtua. Että jossain vaiheessa sitten tulee taas se uusi sysäys, puhuttiin just, että saattaa muutaman vuoden sisälläkin tapahtua, niin tulee jotain sellaista, mitä me ei ehkä oikeastaan edes tällä hetkellä käsitetä, että niin voi tapahtua. Että vähän niin kuin jotkut internetit ja muut aikoinaan ollut. Mä voisin kuvitella, että niin kuin AI:n kohdalla tulee joku sellainen, mikä mullistaa kyllä todella paljon koko niin kuin maailmaa. Ja niin kuin tekisi siellä siilolla duunaille, että joka päivä näiden aiheiden parissa, niin haluatko puffata vielä teidän firmaa? No joo, mä tosiaan, niin kuin tuossa alussa sanoin, niin ollaan pienin askelein tultu sieltä pienestä yhtiöstä 250 henkeen, ja mehän tosiaan ollaan niin kuin tulorahoitteinen ja kannattavan kasvun kautta tultu tähän pisteeseen. Ollaan kuitenkin, tavallaan vaikka pieni ollaan, niin ollaan kuitenkin yksi Euroopan suurimmista, ja kun puhutaan niin kuin puhtaista tekoälypalveluyhtiöistä, siinä määrin ehkä nyt näin suomalaisestakin näkövinkkelistä, niin vaikka suuri osa meidän asiakkaista on ulkomaalaisia ja suuri osa tiimistäkin on ulkomailla, mutta kuitenkin noin puolet työntekijöistä täällä. Ja siinä määrin mä tavallaan niin kuin näen, että mielellään autamme ja tuemme tätä suomalaisten ja pohjoismaalaisten yritysten kehitystä tekoälyn saralla. Ja ollaan, tai sanotaan, että ehkä suomalaiset lasit päässä, niin halutaan myös auttaa ja ollaan niin kuin siinä positiossa, että voidaan auttaa suomalaisia yhtiöitä eteenpäin, vaikka tavallaan matkaa on jonkun verran ja moni yhtiö on alkuvaiheessa, niin mielellään tuetaan ja autetaan suomalaisia yhtiöitä eteenpäin tekoälymatkalla. Tässä on Suomen BK:tä yritetty saada nousuun, ehkä tämä on ollut se puuttuva palanen, mikä tästä nyt viimeisen puuttuu sitten. Mielenkiintoista. Jäädään seuraamaan, että mitä tulevien vuosien aikana tapahtuu. Toivotaan teille kanssa Siilolla paljon menestystä tulevaan ja katsotaan, että minkälaisia sekä siellä niin kuin tieteen kautta että näiden sovelluskohteiden kautta löydetään niin kuin uusia tapoja hyödyntää tekoälyä ja toivottavasti nähdään niitä tuloksia tässä seuraavien vuosien aikana siitä. Kiitos paljon, että tulit meille vieraaksi. Tämä oli tosi mielenkiintoinen jakso ja varmaan semmoinen aihe, mikä on ollut kaikilla mielessä ja ainakin itselle tuli paljon selkeämpi fiilis siitä, että missä nyt todella ollaan tuon tekoälyn suhteen ja mitä voi realistisesti odottaa tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana. Just näin. Paketoidaan tältä erää tähän. Muistakaa pistää kommenttia. Muistakaa käydä katsoa Peterin firman sivut totta kai ja pistäkää kanavat tilaukseen Ninnuna. Ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Kiitoksia Peter. Kiitos paljon. Kiitos. Voi jestas, meinas ihan unohtuu. Ei unohdettu. Lätsäarvonta. Eli viime jaksossa arvottiin, tai viime jakson kommentoijien kesken arvottiin näitä hattuja, niin käykää katsoa se viime videon kommenttikenttä, siellä on arvottu lätsät, niin pistetään hattuja taas jakoon. Ei muut, jatkakaa.